oikein aio. Kuka on rakkauden? We'll be right back.
Vilkuta kameralle. Would you like to have some Miller? I don't think Miller. Sharpuzu. Tanssi, niin kuin näin kylmästä tanssin, mutta... Se ei oo niin kiva. Ei ainakaan tossa. Tossa ympärissä, niin! Onko? Eikä oo. Mä katsoin, kun toi ovi oli yhtäkkiä.